ja Juhana, olemme teidän tukena. Tällä videolla puhutaan Raamatusta, homoista, Suomen laista ja Päivi Räsäsestä. Niihin nimittäin kiteytyy tämä maalis-huhtikuussa ratkaistava poikkeuksellinen oikeuskeissi. Oikeus pui Päivi Räsäsen twiittiä, pamflettia ja radiohaastattelua homoseksuaaleista. Räsästä puolustaville tämä oikeudenkäynti on taistelu sanan ja uskonnon vapaudesta. Räsäsen tueksi järjestetyissä mielenosoituksissa on läpi oikeusprosessi ilmaistu huoli siitä, saako Raamattua enää siteerata vapaasti. We are afraid that the Bible will be forbidden. Monet taas on kokenut Räsäsen ulostulot vihapuheena homoseksuaaleja kohtaan. Kyllä se on loukkaavaa. Se on enemmän kuin loukkaavaa. Se on mun mielestä syrjivää ja se on niinku henkistä väkivaltaa. Mutta mistä Päivi Räsästä syytetään ja miksi tämä keissi on oikeudenkäyntinä poikkeuksellinen? TV-keskustelu homojen oikeuksista on saanut aikaan kaikkien aikojen joukkopaon kirkosta. Päivi Räsänen on se kansanedustaja, joka vuonna 2010 onnistui yhden TV-ohjelman vierailun avulla karkottaa yhteensä noin 40 000 ihmistä evankelis-luterilaisesta kirkosta. Räsänen on ollut kansanedustaja Ysärin puolivälistä ja on aktiivisesti tuonut esiin kiista-alaisia tulkintoja Raamatusta ja homoista. Eli kyllä meistä jokainen omalla tavallaan myös seksuaalisesti poikkeava, tietyllä tavalla perverssi. Että homoseksuaalisuus on yksi tapa olla seksuaalisesti niin kuin rikkinäinen. Eli ei edusta sitä luomistyötä, mikä alun perin on luotu. Mutta nyt hänen puheitaan käsitellään eka kertaa oikeudessa, jossa Räsästä syytetään kiihottamisesta kansanryhmää vastaan. Oikeuden arvioinnin kohteena on kolme eri kokonaisuutta. Eka niistä on Räsäsen kirkon Pride-kumppanuutta koskeva twiitti, jossa hän kysyy, miten Raamattu sopii yhteen sen kanssa, että häpeä ja synti nostetaan ylpeyden aiheeksi. Ja tämä toinen on 2004 julkaistu pamfletti. Siinä sanotaan esim, että normaalia heteroseksuaalista tunne-elämää kohti voisi halutessaan eheytyä. Kolmas syytekohta koskee Räsäsen puheita Ylen Ruben Stillerin radio-ohjelmassa. Nyt en vertaa alkoholismia ja homoseksuaalisuutta, mutta sanon sen, että kyllähän me tiedetään, että tietyt geneettiset seikat niin kuin voi vaikuttaa alkoholismin syntyyn. Räsäsen lisäksi syytettynä on myös Luther-säätiön Juhana Pohjola. Hänen syytteet liittyy pamfletin sisältöön ja sen julkaisuun. Syyttäjä vaatii Räsäselle 120 päiväsakkoa. Syytteen käsityksen mukaan vastaajien lausumat ovat loukanneet homoseksuaalien yhdenvertaisuutta ja ihmisarvoa. Räsänen itse kiistää syyllistyneensä vihapuheeseen tai minkään ihmisryhmän solvaamiseen. Ne puheet, joita olen puhunut, on lähtenyt ihan kunnioituksesta ja rakkaudesta lähimmäisiä kohtaan. Syvennetään nyt hetkeksi näihin argumentteihin, joita syyttäjä ja Räsäsen puolustus on heittänyt. Syyttäjän mukaan Räsänen väittää pamfletissa, että homous on tuomittava ominaisuus, jonka vuoksi he ovat alempiarvoisia. Räsäsen puolustuksen mukaan kyse on käyttäytymistä selittävästä mielipiteestä eikä vähemmistön solvauksesta. Ja syyttäjän mukaan Räsänen esittää homouden olevan epäterve tila, psykoseksuaalinen kehityshäiriö, josta pitää päästä eroon. Ja sitten taas puolustuksen mukaan syyttäjän väite implikoi, että tämä käsite viittaisi ihmisen alempiarvoisuuteen ja näin ei puolustuksen mukaan voi olla, koska psykoseksuaalinen kehityshäiriö on arvolataukseton lääketieteellinen termi. Syyttäjän mukaan Räsäsen someihin postaama mielipide homoudesta häpeänä ja syntinä solvaa kaikkia homoja. Puolustuksen mukaan synti ja häpeä on teologisia ilmaisuja eikä niitä voi tarkastella solvauksina. Tässä siis käydään tarkkaa oikeudesta keskustelua siitä, mitä termejä Räsänen on missäkin yhteydessä käyttänyt ja onko sen tarkoitus ollut solvata homoja. Tämä oikeuskeissi on iso, koska tässä linjataan, mikä lopulta on vihapuhetta ja kiihottamista kansanryhmää vastaan. Ja spessua tässä on se, että näissä ulostuloissa on käytetty nimenomaan Raamatun tekstejä. Tässä siis saadaan osviittaa siitä, onko uskonnonvapaus niin vahva argumentti, että sen avulla voi sanoa seksuaalivähemmistöistä lähes mitä tahansa. Eli sananvapaus ja uskonnonvapaus vai yhdenvertaisuus ja syrjimättömyys? Käräjäoikeuden ratkaisu saadaan tämän kuun lopussa, mutta voi käydä niin, että vääntö jatkuu vielä pitkään, jos häviäjä valittaa tuloksista hovioikeuteen ja sen jälkeen sitä ylempiin oikeusasteisiin. Mutta mitä mieltä sä oot tästä tapauksesta? Kommentoi tuohon alle ja jos vaan millään kerkeät, niin
tilat takana.